19. päivä elokuuta 16. Ja olemme tässä Sammatun kylässä ystävämme Soljan ja Viktorin kotona. Olemme ennenkin poikenneet täällä, mutta Solja on siirtynyt toisilmoisiin vuosi sitten. Viktor Vasili on ehkä ainoa, joka asuu ympärivuotisesti tällä kertaa täällä Sammatussa. Täällä on ollut ikäviä tapahtumia. Naapurilla mies lähti metsään ja ilmeisesti on kuollut. Häntä on etsitty täältä metsistä ja ei ole vielä löydetty. Ja sitten Vasili meni nyt viikolla Mäkrään lääkärin tarkastukseen ja oli pois täältä kotoa jonkun aikaa, niin tuli varkaita ja veivät kaikki rahat, mitä Vasililla oli kotona. En tiedä, kuka näitä taimia on kasvattanut ja istuttanut, kun Soljaa ei enää ole, mutta tämä piha kukkii aivan samalla lailla ja kasvihuoneessa on kasvia. Ja Vasili on aina yhtä ystävällinen, hän puhuu suomea. Täällä me hänen pihassaan ollaan piknikillä. Ojalanesko keitti kahvia. Ja voileipää on kakkua ja makkaraa paistetaan. Meitä on 27 henkeä. Tämä on Kärkölän seurakunnan ystävyysmatka Aunukseen. Ja me pääsimme Empun kanssa mukaan. Tämä ovi tuonne päin, niin siinä on tupla oven. Siinä on eteinen ensin ja sitten on viimeistä edellinen. Tässä tämä mustapukuinen, joka menee istumaan, on Claudia. Hän on meidän oppaamme. Ja kertoo näitä paikallisia asioita. Hän on Mäkrässä syntynyt ja nähnyt sota-ajan, kun suomalaiset olivat täällä. 3 vuotta asemat.